video. Niin me vaan pelastettiin toi. Niin me vaan pelastettiin toi ja Mela on ihan pystyssä. Koko päivä tehtiin Kato, hommia. Mela on pystyssä. Missä se Lamminrannan tie? Ai. En tiedä joo. Mikä se osoite oli? Lamminrannan tie. Lamminrannan tie. Siinä se on niillä paikalla. Hei kato se kastuu toi. Tuleeko sinne vettä sinne sisälle? Sukeltaako se? Ei polkimet osu jalkoihin. Jaa. Mä kuvasin vaan sitä, että ei polkimet osu. Että pitää vaan väistää, ettei polkimet osu jalkoihin, kun ne missään. Polkit vispaa itsekseen siellä. On sinä polkuvene. Vispaa itsekseen. Tästä tuli saatana moottori. Saa se vesimoottori. Kristus, hei, kaveri ei usko tätä. Ei. Ei niin. Ei niin. Vee toiselle laitteen. Oi, nyt otetaan se. Oi, kato. Mä otin sen. Nyt on pelastettu tuo puukapuullakin. Yksi pannu mukaan. Kato, ettei se mene sinne. Se pitäisi olla uppoamaton köysi. Ai tonki. Pitäis olla. Ei paljon pinnalla muuten. Se on ainut mikä jää pinnalle kun veneet uppoo. Palonkimet vispaat. Hei, tulee vettä. Meillä on äyskäri täällä. Missä sun pelastusliin? Missä sun pelastus? Viisaasti vesi. Tossa on tolla voi sitten kauan. Oli parempi. No niin, ei mennä tolluja. Mihin me oltiin menossa? Niin, no nyt olisi hyvä. Tässä vaiheessa on tietysti hyvä keskustella siitä, että mennäänkö pohjoiseen vai etelään. Ettekö te tiedä mistä tää vene on? Ei mitään hajua. Vaan säykkäreitä. Eihän se ole sieltä käyty. Se oli se laituri. Ensimmäinen laituri. No sinnehän mä mennään. Ootas, mitäs se köysi? Joo, tämähän on ihan hyvä köysi. On se vähän kireämpää. Joo, alapaista löytyy. Uppoamaton köysi. Tuosta ulkokaareen vauhti kiihtyy. Voi et. Onko raksia?
Älä vedä niin lujaa. Sinne tulee vettä. Älä vedä niin lujaa. Mä oon vedetty täysin. Se hukkuu muuten tuo. Onko parempi seuraa sun Ei, menee syvälle, menee. Menee syvälle. Kaikki kunnossa. Niin, kyllä se on kuin äyskäräinen. Ei hemmetti. Kunnon juhannusvideo. Isompi äyskäri, jos menee syvempään. Niin. Nyt on sopiva vauhti. Sä löysit pelastusliivin. Viisaasti. Puhelin oli veessä tossa ja puhelu vaan jatkuu. Eikä. Kun on juhannusmunkkia matkassa. Juhannusmunkkia matkassa nyt. Puhuu veessä jo puhelimella. Ai. Oi hemmetti. Halkesko siitä joku muovi? Oikeesti toi pirike meni ihan paska. Miten se silleen teki? Mä noja siis. Siis, en mä nyt ajatellut, että se murtuu. Tuolla juhannusneidolla on hauskaa. Minkään takia sillä on tuo päähine? Sun pitää kuvata ittees näin taaksepäin. Ai niin joo, pitää. Mikähän kanava sillä on? Kohta se varmaan selviää. Mä näytän naamaani yleensä. Aa. Siis mä olen vähän niinku, mä näytän naamaani kun mä oon roolihenkilönä, niin silloin mä näytän, että niinku aivan omana itsenä. Okei. Siellä rohkaistus siihen. Okei. Jos TikTok-video saada tästä, saisiko mä katkeaa nopeasti? Ihka oikein live-kuvaaja. Jep, youtube.com. jep. Sinne ne kaikki Siellä naiset se on, menneet joo. on. Niin. Onko se tämä? Kunnon juhannusajelu. Käytiin heittää pieni lisälenkki. Jep. Yleensä ei paljon päätä palele, mut nyt palelee. Paljon. Joo, päätä palelee. Ah. Sillä on tuo vesimoottori sun. Kaveri ei usko tätä kyllä. Se repeää tai sitten sanoo vittu saa Ja onko se toi laite? Oliks tää ihan suunniteltu juttu? Kunnon polkuveneilyä. Läp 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 läp. Ei, tarvitseeko vähän esittää hädässä olevaa? Heti saa kyydin. Saa kyydin vaikka mihin. Ei suosikaan mitään asiaa tänne mökille. Ai nyt se köysi menee. Ai jaa.
No kyllä mä tästä varmaan pääsen jo rantaan. No niin. Eipä kestä. Näytäs, levitäs nyt vielä niitä rittakarvojas, niin. Sinne vaan. No niin. Ei muuta kuin hyvää juhannusta. Me ei varmaan kummakaan unoheta tätä, kun Ei unohdeta. Ei kannata unohdeta. Joo. Joo. Poljetaan kun nähdään. Mela pystyssä. Mela pystyssä. Joo, mela pystyssä. Hei hei. Hei hei. Ei se kai löylykin ollut. No hyvää juhannusta vaan sillekin. Ai haiksa se pois? Otetaan heittämällä kyyti. Otetaan vaan heittämällä se kyytiin. te voitte tarvita tähän. Heittämällä. Heittämällä kyytiin. Kato. Hei hei hei. Oisko sulla vielä muuta ollut? Mitäs muuta me unohdettiin? Pocahontas live. Ai ai ai. Ei. Oi oi. Pocahontas jäi sinne. Lammenranta 2B. Tämä oli se tarkoitus, miksi me ollaan rassattu tätä venettä koko päivän. Siinä se lapset pääsi renkaalle. Pocahontas pääsi laiturille. Nähtiin Pocahontas livenä. Onko sulla vielä lakritseja? Aa mulla. Voit ottaa muutaman lakritsen. No niin. Oi. Tossa on. Näiden voimalla. Oi vitsikö mä äsken laatotin tossa niin. Maistuu ihan lakritsille. Otako yhden? Ei tätä voi katsoa kyllä selvinpäin. Joo. En tiedä minkä näköinen sitä on, mutta vähän päätä paleilee. Hyvää Jussia 20, 20, 26.